Kyllä sitä ennen vanhaan oli monenlaista toimintaa Paakkolassa. Se on ollut väkirikas, elinvoimainen ja edistyksellinen kylä, maanviljelystä, karjanhoitoa ja mettätaloutta sivuelinkeinoin on harjoitettu tehokkaasti. Kylässä oli 3 kauppaa, joiden asiakaspiirissä oli vähän politiikkaakin. Oli Tervolan osuuskauppa, Kemin osuuskauppa ja K-kauppa. Oli postiasema samassa talossa rautatieaseman kanssa. Ja oma kansakoulu jopa 2 puolen jokia. Kylässä on ollut pitäjän ensimmäinen osuuskassa ja rauhanyhdistys sekä virkeä ja kuulu pitäjän ensimmäinen nuorisoseura. Nuorisoseuralla pidettiin tanssia, näytelmä ja tanhukerhoja sekä kaikensorttisia juhlia ja rauhanyhdistyksen seuroja ennen kuin sillä oli oma talo. Muistuu miehen 60-luvulta, kun 9-vuotiaana lauloin toisen kaverin kanssa korkealta näyttämältä kylän äitienpäivän juhlissa pieni nokipoika vaan ja minä pikkupoika postelioon. Ja runsaat oli aplodit kyllä. Muunlaistakin yhteistoimintaa oli paljon. Maamiesseura, koti- ja maatalousnaiset, martat, metsästysyhdistys ja urheilusta ja liikunnasta vastasi Tervolan Terävä. Monessa perheessä mies oli talvikavat Lapissa Savotoilla ja tuli kesäksi kotia niin sanotusti laskemaan lapset ja vaihtamaan puhtaat lanelipajat päälle. Vaimoväki hoiti kotiolla pitäen pientä karjaa ja huolehtiin kläpeistä ja niiden kasvusta ja koulun käynnistä. Kemijoen jäätie yhdisti talvisin Paakkolan ja Yli-Paakkolan kylää. Olipa sitä pikku kisailuakin, kuka tohtii ekana mennä jäätietä joen yli. Kesäisin Tervolan kirkonkylällä toimi TVH Lossi. Joillakin isännillä saattoi olla omat osuuskunnan lossit, joilla souvettiin yli ja viettiin haravakoneet ja muut maatalousvehkeet ja hevoset ylitten joen, jos sattui olemaan viljelyksiä molemmin puolin joki. Ja palan painikkeeksihan Kemijoki antoi runsain mitoin lohta, kunnes se sitten panttiin viilu kiinni ja rakennettiin Isoharran voimalaitos patoineen Kemijoki suulle. Siihen se loppui kerralla se lohella pröystäillä. Nykyisin valtaosa kylän asukkaista on työränsä tehneitä aktiivisia eläkeläisiä. Työikäiset käyvät töissä ammateissaan pääosin muualla, Kemissä, Torniossa, Rovaniemellä. Kylällä on eri alojen yrityksiäkin, kuljetus, remontointi, konetyöt, konepaja, hirsirakentaminen ja hunajatuotanto. Ja Paakkolan kylällä toimii myös Tervolan nuorisoseuran kotiseutumuseo, jossa on suosittu kesäkahvila. Sen ovat turistit ja karavannaritkin ottaneet omakseen. Ja runollisesti voisi vielä jatkaa. Ei ole postia eikä kauppoja, mutta onhan meillä mummoja ja pappoja, jotka touhua ja talakoilee toki, ja se Kemijoki. Se ehle läpi Paakkolaiden virtaa ja ylitte pääsee Tervolan ja Taivalkosken silta. Ja hieno puolihan pikkukylällä asumisessa on se, että jos et itse tiedä mitä olet tekemässä ja minä olet menossa, niin joku, esimerkiksi naapuri, varmasti tietää. Ja se on huolehtimista ja välittämistä toisista. Sitä se on. Ja sitten vaikka me olemme yksilöitä, niin me olemme joukkue. Ja meidän Paakkola kylähän kuuluu Tervolan kuntaan, joka on pieni, mutta ämpäripäin. Kiitos.